Hiiluri tässä, terve. Tässä ollaan menossa hakemaan pakettia DVD:ltä. Sanotaanko, että DVD kämmäsi suoraan sanottuna, koska paketti on tullut Saksasta jo viikko sitten ja ne on kuulemma yrittäneet tuoda sitä pakettia meille useamman kerran. Ja meillä on ollut porukkaa kotona ja näin, niin kertakaan ei ole näkynyt, että olisi tuotu kotia sitä pakettia. Kukaan ei soittanut, ei mitään. Sillä vaan seurannassa. Onneksi on seurantanumeron nyt tänään lähettävältä firmalta, että mistä se oli tulossa. Ja siitä näin seurannasta, niin sanotaanko, että DVD on hoitanut nyt aivan päin peetä. Niin mun pitää käydä nyt se hakemassa. Se tässä on hieno juttu, että vihdoin viimein mä saan sen akvaarion suodattimen. Saadaan vähän karppien ruokaa, vain niille tarkoitettua ruokaa. Nyt on paketti kourassa, vihdoin ja viimein. Pitää sanoa, että Post Nordic, mikä varmaan näkyy tuossa taustalla, ei hoitanut hommaa nyt niin kuin pitäisi. Eli voisin sanoa, että meni päin persettä. Mä kerron tästä lisää, mutta halusin näyttää lyhyen videon tästä. Mun pitää kerätä tuon linkkiin, eli linja-autoon. No niin, nyt ollaan Tikkurilassa ja onneksi vaimo sanoi, että ota tämmönen Ikea-kassi, minne voit laittaa sen paketin. Tää on aika kätevä. Eli saa siihen niinku helposti kantokahvat mukaan, koska se on justiin sopiva tälle. Mä näytän teille. Näin. Juuri sopiva. Mut se, että mä ajattelin, että tässä kun mä oon nyt liikenteessä, pitäis hypätä tohon junaan, niin mä käyn morissaan tossa Karja Akvaarikurjesta. Se on hyvä tyyppi. Sillä on tietotaitoa paljon ja tämmösiä niinku minun kategoriassa näitä vanhaa ajan kunnon kavereita, jotka tietää mistä puhutaan, osaa neuvoa. Tekee sen pyyteettömästi ja hänellä on niin pitkä ura, että minua harmittaa, että hän jossain vaiheessa jää eläkkeelle. Se on tosi ikävä asia, koska hänen tyyppisiä kavereita Suomessa ei montaa ole. Niin mennään morjessaan kaveria eli Karja Akvaarikurki. Tuonne noin. Tänne näin mennään morjestaan. Eli palataan kohta. No niin, katsotaan kerkeenkö mä junaan vielä. Näyttäis, että kerkeen hyvällä sekällä. Eli Z-juna lähtee minuutin päästä. Ja enhän mä päässy sieltä Karin luota ilman, että lähti pari karppia mukaan. Mä näytän ne kohta, mutta mun pitää ostaa ne eka lippu, niin palataan morja. Nyt ollaan jo Keravalla ja tosiaan pitstoppi. Akvaarikurjessa Tikkurilassa teki sen, että pari kalaa sieltä tuli vielä mukaan, että mä uskon, että nytten karppeja on riittävästi, kun mä ajattelin, että mä käyn siellä poikkeamassa ja tsekkaamassa, että onko siellä vielä jotain, mitä jäi kaipaamaan, niin yksi piti ottaa sieltä isommista karpeista, koska se oli mun mielestä niin hieno, ja toinen sieltä pienemmistä, niin katsotaan miten ne suhtautuu, että se pieni, niin mä tiedän, että se on pienin meillä jatkossa. Ainakin kunnes se kasvaa, koska se, että ne on selkeästi pienempiä, että meillä on kasvanut tosi vauhikkaasti noin karpit. Ja tää iso, niin katsotaan miten se suhtautuu meidän pikiin. Mutta mä voin näyttää niitä kohta tossa. Mutta mä menen käymään kaupassa, että mulla on jotain syötävää huomenna. Ja näin, niin palataan taas. Kotona nyt taas. Olipahan reissu. Tuli oikein niin kuin vähän hiki tossa, että onneksi kerkesin just bussiin vielä. Siinä on paketti. Eli siinä on akvaristik.netiltä pari eri ruokaa. Lisäksi siellä on toi uusi suodatin, mikä tarvitaan tonne karppialtaaseen, kunnes ne on tarpeeksi isoja. Ja sitten, mitäs täältä löytyy? IFK-kassista. Tämmöset. Ihan uudet. En tiedä kuinka hyvin ne näkyy.
kaksi karppia, mitkä niin kun mä siellä kun kävin karjamorjestaan, niin oikeesti nää on niinku toi isompi on niin hienon värinen ja tää pienempi on semmonen vähän niinku musta, ikävän näköinen, niin siinä on semmonen persoona. Mä menen laittaa näitä altaaseen ja sen jälkeen mä teen unboxing video tosta laatikosta ja näin, mutta pitää tää video editoida, niin mun pitää saada nää kaverit nyt altaaseen ennen kuin näille käy huonosti. Nää on niin hienoja, nää on niin hienoja tyyppejä. No ties, jelluri kiittää kumartaa, moro.